Joo, oli kyllä vähän erikoinen startti tosiaan. Vähän erikoisia maaleja tuli siinä alussa. Se, varsinkin se Alman maali, niin siinä oli vähän kaikki hämillä, että mitä tapahtui, että maalipotkus. Hyvällä pelisilmällä niin kuin, ei ole moni varmaan tajunnut mennä siihen, että se oli hyvin siinä mukana. Mielestäni ehkä ollut, niin kuin, sanotaan, että kyllä meillä on ollut ehjempiä pelejä, että ei ollut, oli vähän silleen, ajoittain pelattiin tosi hyvin ja ajoittain vähän ehkä jotenkin sekavaa. Onneksi niitä oli niitä hyviä hetkiä niin riittävän paljon ja saatiin niin makeita maaleja tehtyä ja silleen ihan hyvä, mutta vähän silleen kaksijakoista fiilistä. Joo, varmaan, en tiedä oliks sitten jännitystä vai mitä, mutta joo, tommonen, en tiedä onko toi klassinen hattutemppu, että oksennus ja maalisyöttö ja maali, mutta varmaan joku merkki jää tilastoihin. Hyvä mun mielestä esiintyminen ja voi tyytyväinen olla. Joo, kyllä. Ja mun mielestä nyt on niin kuin hyvä, että tässä kun on ollut tiukka otteluohjelma ja hyvä, että on saatu nyt vähän jaettua niin kuin kuormaa. Ja tosi tärkeää, että nyt meitä on niin kuin enemmän, että pystyy vähän kierrättämään ja pystyy vähän jakaa sitä kuormaa isomman määrän kesken. Niin mä uskon, että se on kyllä iso etu sitten tässä tuleviin peleihin. Joo, no ainakin Itelia ei hampakolla ole viime kaudella 0-0 sieltä niitä vastaan. Sekin on hyvä semmoinen niinku taisteleva ryhmä ja kyllä me pitäisi olla hyvät niinku aseet siihen sen kyllä kaatamiseen, mutta ei varmasti helppo matsi ole se. Kokeilin onne, ei ollut suunniteltu. Joo, oltiin kyllä ei ehkä ihan parasta peliä meiltä, mutta tehtiin riittävää ja selkeät lukemat sitten loppuvälissä kumminkin maaleja. Viimeksi taisi olla taas suuri, mutta joo, kiva lähteä sitten vähän enemmän selkeän päiviin, että voi levätä ennen sitä kupsipeliä. Tässä on aika raskasta ollut, mutta hyvin mielin sinne.